Hyvää päivää. Joo. Tänään me tehdään gochujangi tahnaa tai pastee. Korean chili pastee. Siihen sitten pistetään Chinese, kiinalaista soijakastiketta. Ja katsotaan sitten myöhemmin vähän lisää. Niin sittenhän makkaraperunat. Käytetään vähän gochujangia tuossa ketsupin tilalla tässä. Sitähän tulee sitten aika hyvin siihen joukkoon, mutta ei mitään, hei. Lähdetään tekemään. Elikkä tässä meillä on sitten perunat vähän eri kokoisia, mutta ei anneta se haitata mitään tässä tekemisessä. Niin koitetaan tehdä vaan samankokoisia viipaleita. Tänään pienemmät tälleen vaan. Niin. Siinä on meidän perunat. Sitten vaan peltiä kohti. No niin. Sitten totta kai taas vähän öljyä. Suolaa. Sitten pistetään nää tonne uuniin. Sitten tehdään valmiiksi tää meidän makkarat tohon. Pellille. Elikkä uunilenkki. Tehdään todella hyvät makkaraperunat. Noin. Nää sit pistetään jonkun ajan päästä vasta uuniin. Pistetään ne odottamaan tohon. Sit pilkotaan sipuli. Tää on ollut kyllä todella hyvä ostos tää puukko. Ne saa odottaa kans tuolla. Sitten aletaan tekemään tätä meidän gochujangia. Katsotaan miten meidän tuo. Joo. Noin. Sinne meni gochujangi. Sitten pistetään tää kiinalainen soijakastike. Chinese. Oliko se Kiina? Noin. Tätäkin saa ihan hyvin pistää tänne tätä soijaa. Sitten vähän öljyä.
Sitten omenaviinietikkaa. Sitten vähän tuota sokeria, niin tuomaan vähän tuota makeutta. Noin. Sitten tässä näin rauhassa vaan sekoitellaan. Soijaa tohon. Noin. Vähän tota habaneroa. Vähän smoky reaperia. Ei mitään älyttömästi. Vähän fire demonia. Ihan vähän ketsuppia. Vähän soijaa vielä, jäi vähän paksuksi. Ihan hyvin tota tullu, niin vähän tota käydään varhanvaisesti, ettei hajoa niin tolleen tiukan kääntelemässä. Sitten taas kaasi kuuluu. Elikkä mulla on nyt 250 astetta uunini. No niin, nyt se on sen aikaa ollut. Tule pois, tule. No niin, nyt se on sen aikaa sit ollut tuolla, että pistetään nuo makkarat. Juri, katso taas välillä uunia. No. Ihan hyvä. Hyvän näköistä. Vähän nyt joutuu vielä oottelemaan, ei ole ihan vielä kumminkaan niin ready nää meidän. Käännetään toikin. Toi on niin kypsä jo toispuolella, että pistetään noin päin. Sinne. No niin. Sitten vähän vielä suolaa. Sitten vähän öljyä, muutama ripaus tuohon pintaan. Sitten uuni. Taas saat mikki siellä, menestyt. No niin, nyt nämä varmaan sitten alkaa ole valmiit. Joo. Siinä. Sitten ei muuta kuin lautasta kohti.
Sitten otetaan täältä vähän sipulia. Tässä ollaan ihan hyvin täällä tätä sipulia. Sitten totta kai vähän tomaattia. Noin. Sinappia. Noin. Sitten käydään ruokapöytä. Todiin. Nyt tähän meillä on tässä meidän makkaran perunat ja sitten tässä on tää gochujangi. Pari tuommoista. Lusikallista. Kolme. Tää on aika tulista sitten. Kyllä tätä jotenkin, jos haluu, niin onnistuu vähän tekemään miedomminkin kuin mitä mä teen. Niin. Neljäs menee. Noin. Siinä on meidän gochujangi. Vähän vettä ruokajuomaksi tossa ja sit lähdetään vaan maistelemaan. On muuten aika hyvä toi gochujang. Todella hyvä maku. Kannattaa testata. Kuhu, mitkä makkaranperunat. On tää kyllä hyvää. Maistuu aika hyvältä kyllä toi ensimmäistä kertaa itsekin käytän tätä gochujangia. Joo. Nam. Mutta joo, pistetään vähän lisää, ei sen nyt niin tulista ollutkaan, mitä mä ajattelin. Tarpeeksi kumminkin. On todella hyvä toi maku tossa gochujangissa. Päästetään vielä myöhemmäksi. Kyllä se tulee noitten kaikkia chili sauce. Chili soosien läpikin toi gochujang tuolta. Sen verran kyllä on tulista hikivalua. Mutta ei mitenkään niinku liian. Todella hyvä yhdistelmä tuli tota makeutta hitoa ja suolaisuutta. Kuulemma pystyy aika paljonkin erilaisia tuosta kehittämään. Täytyy ehdottomasti kokeilla kaikkea erilaista tuosta jatkossa.
Joo, mutta tää video alkaa tulee päätökseen, niin jos tykkäsit katsoa, niin pistä ihmeessä kanava tilaukseen ja tykkää ja kommentoi ja kaikkea. Niin. Mutta ei mitään, hei. Näihin kuvia, hei, melkein unohtu. Hyvät juhannuspäivät kaikille tilaajille ja katsojille tasapuolisesti. Ei mitään, näihin kuvia tunnelmia. Se on moro.